Täällä takana vaihteet. Oikealta menee isommalle, vasemmalta pienemmälle. Ja niitä pystyy käyttämään myös yhdellä kädellä, jos haluaa. Et se on tämmöinen yhdistetty vipu. Ja nämä kummatkin tässä sen alapuolella on kytkimet. Kumpaakin voi käyttää lähes yleensä. Käytetään kumpaakin. Se helpottaa vähän. Ja sitten kun tullaan varikolle, niin myös se helpottaa, että on kaksi vipua. Että kun toista välillä voi olla mahdotonta vaan saada kiinni sieltä. Sitten täällä takana on DRS, eli se avattava takasiipinappula, ja toisella puolella on KERS-nappula, mistä saadaan sitten lisäpoweria vähän sen. Sitten mitä tähän eteen tulee, niin voidaan tästä käydä yleisimmät läpi, eli tästä mennään vapaalle tai pakille. Varikkorajoitin, tästä pystyy insinöörille puhumaan, varikkomuurille. Tässä on kytkimen kalibrointinappula, mitä käytetään ennen lähtöä, missä kytkin hakee automaattisesti sen puremispisteen. Kill, eli moottorin katkaisijanappi. Sitten täällä on nämä kaksi on Renaultin määräämiä nappuloita, eli pystyy öljyn ylivuototankista siirtämään lisää öljyä vaihelaatikkoon, jos tarvii, jos siellä on jotain häikkää. Ja toinen on sama sitten vedelle jotenkin sillä lailla, että pystyy vettä sitten saamaan lisää sinne jäähdytysjärjestelmään, jos sitä uupuu jostakin syystä. Sitten KERSin, tässä on eri vaihtoehtoja, eli kuinka paljon KERSi lataa batteria, ja sitä kautta se myös vaikuttaa auton jarrubalanssiin, koska mitä enemmän se KERSi kerää sitä energiaa sinne batteriin jarruttaessa, niin sitä enemmän myös takapyörät lukittuu. Nämä kaikki tulee aina tiedot sit insinööreiltä, että missä asennossa pitää olla mikäkin. Ja tämä on sitten KERSille, että kuinka paljon se vapauttaa sitä tehoa sieltä, eli 1-12 taulukko. Eli 12 kun on, niin silloin se vapauttaa kaiken. Ja jos on jotain häikkää vaikka batterissa, että se lataudu kunnolla, niin silloin voi ehkä joutua mennä pienemmälle sitten. Tässä on moottorin eri sytytys- ja polttoaineen syöttöohjelmia, eli on bensan säästöä ja on myös semmoinen bensan polttomoodi, mitä yleensä käytetään, jos on turva-autoradalla, että kaikki bensasit käytettyä siinä kisan aikana. Ja tässä on kuljettajalle kaasupolkimen erilaisia niitä ohjelmointeja, kuinka herkästi se moottori reagoi sit kaasupolkimeen, on 1-5 on taulukko siinä, eli saadaan, että sadekelillä on yleensä sitten koitetaan saada mahdollisimman pehmeäksi se kaasupolkimen, ettei se ole aggressiivinen, ettei takarenkaat sit sudi niin helposti. Ja sitten kun on enemmän pitoa, niin pystytään mennä vähän aggressiivisemmaksi, että päästään nopeasti sitten täydelle kaasulle. Ja täällä on kytkimen nupikka, ja tää on lähtöä varten vaan, ja sekin tulee ohje. Sen jälkeen kun on tehty tämä kytkin kalibrointi, niin tiimi kertoo kuljettajalle, mihin kohtaan laitetaan kytkimen tämä vipu, ja se kertoo siitä eri puremiskohdista ja kuinka helposti kytkin nappaa sit kiinni siinä lähdössä. Ja täällä on erilaisia nopeusrajoituksia, jos tehdään aerodynamiikkatestejä. Tiimi pystyy laittamaan sulle ihan mitä vaan, vaikka 10 kilometristä 300 kilometrin tunnissa nopeusrajoittaminen siihen autoon. Ja sitten saman pystyy tehdä kierrosluvuille. Ja sitten täältä pystyy myös näitä valoja, niin niiden kirkkautta säätämään. Että jos on pimeitä, niin silloin ne valot voi olla vähän liian kirkkaat ja niitä joutuu himmentämään, ettei ne häikäise.